päivää. 6 päivää enää. Että tai periaatteessa viikko. Mä en tiedä, miten se menee 6 päivää, miten se on viikko. Mutta kuitenkin, Prisma 2, let's go boys, let's go. Let's go, let's go. Ei. Avikka olisi kelvannut. Oho, tasa floatti, mutta ei hyvä sellainen. Butler's Garret, mutta sitä trakki. No, on se jotain. Käärmeen pistolaatikko. Tahtoisin vain puukon. Sekin oli sitä trakki. Mutta aika beaten up kunnossa. Tarrakapsulet. Oho, osui vahingossa näyttöön tuolla kädellä. Heroikkia. Sanattomaksi vetää. Oi. Oho. Hiletarra. Ainakin jotain nätimpää, jos ei arvokkaampaa. Mut joo, siinä on päivän rivi taas ja nähdään huomenna. Huomenna on 19. päivä. Nähdään huomenna. Moikka!